No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sun suunnalta. Tänään nyt tällä kertaa jatketaan Jack kolmosen läpipelulta osa 10 tasalukuja mennään. Ja osa 10:ssä meillä on tällä hetkellä semmonen tilanne, että meillä on 52% meidän pelimme lävite selvä. Ja se oli noin 4 tuntia 30 minuuttia, kun meillä on verrattuna tähän 9 tuntiin, niin jos oltaisiin puolessa välissä. Ja nyt meillä on suunnilleen ollaan sitten näkee. Me ollaan kuvattu vasta 10 osaa ja me ollaan puolessa. Mä jotenkin en tajua. Kun vertaa muihin läpipuluihin on verrannut, niin tää jotenkin tälleen, niin tää on jotenkin ollut hirveen nopea tällä. Mä en ymmärrä mikä tässä tekee. Mua ei haittaa silleen, mä pelaan omalla tyyliä tavalla ja tälle, ja yleensä mä pelaan hitaasti pelit lävitä, koska mä haluan nauttia siitä kaikki irti. Mutta ja kuten kuuntelemme ääniä yhtä piirteä kuin ensimmäisessä kahdessa, eikö silloin kun me saatiin liikkeellä, ei että mulla oli piirteläinen, mutta ihan sen takia, koska oli silloin energiaa kaikkea, kun mä kuvasin. Nyt mä kuvannut monta tuntia putken tätä, nyt mulla alkaa itselläkin energia loppumaan tälleen. Täytyy pitää varmaan kohta pienet taukoa tälleen, ja joo. Mä en ymmärrä, mitä nää kimppakivailee tuolla ympäriinsä. Meillä on tuolla jo 4, 5, 6, tuollakin nuo kaksi on tuolla vähän edempänä omassa kasassaan. Okei, nyt ne lopetti. Niitten kivat lopetti siellä. Tässä me lennetään vähän eteenpäin. Siis mitä nuo kaksi tuossa tekee, kun ne on tolleen? Mä en ymmärrä, miksei ne oli kuin tänne. Onko tässä joku maksimäärä, että kaikkea voi? Siis niinku mitä? Mitäs me lennetään tähän näin? Onko tää 4 joku maksimäärä, mitä meitä voi jahdata vai? No on näköjään. Häh? Koska nuo ei reagoi mitenkään meihin. Selvä. Mutta joo. Eikä tässä ihmisiä ihan hyvää kuuluu ja tälleen näin. Lähdetään käymään täällä näin. Meidän uusi sienipaikka. Nyt en ihan tiedä, täällä voi olla monenlaista tehtävää. Me tullaan tekemään tällä kaikkea. Oh god. Me aloitetaan tällä. Ei hyvän aika. No ei se mitään. Mites me jätetään nuo viimeiseksi, nuo, mikä on tuossa ihan lähettyvillä. Ja mennään vaikka täältä näitä reittejä pitkin aluksi. Just loppu voimat. Ei, kun täältähän me lähettiin, mitä? Joo. Tällä kertaa puhutaan tuosta jylmystä. Se mulla on miten mahtavaa. Siis mulla oli armeijan takia tuossa loppu kesällä alkoi, mutta siis joulun kun tuo armeija loppui, niin mä olin niin poikki siitä. Se oli niin rankkaa. Ja mä en pitänyt pitää lomaa sen jälkeen. Mulla oli nimittäin 3 päivän päästä oli töihin, menin suoraan sitten. Kyseli mun osa sieltä, että et sä pitänyt mitään lomaa. Mä sanoin, että ei, mä lupasin. Me puhuttiinkin sillä, että puhuttiin just, että ennen joulua tuun takaisin, niin mä tulinkin. Mä pidin lupauksen, että ei on, en oo kuin siellä puoli vuotta. Ja ei mulla tarvittu kuitenkin, niin mä olin niin väsynyt poikki siitä. Mutta sitten kun tuli joulu, mä olin 4 päivän vapaat. Mä olin niin oikeesti niin kuin niin fiiliksissä ja niin energioissa. Ja olin niin oikeesti, mulla oli niin paljon energiaa oli, että mä sain niin kuin jouluaattona, ennen jouluaattoa, niin 23. päivä, niin mulla siinä tuli siinä ennen jouluaattoa, mutta tuli siinä illalla, tuli hirveä, mutta jotenkin mä nukuin, heräsin, mulla hirveä energiapuusti tuli, ja sitten sama joulu tuossa jouluaatto aamunakin, siinäkin heräsin, niin oli, että mä jotenkin, mä sain siitä itse joulusta, kun meillä oli, tutut oli käymässä jouluna, ja tälleen, ja se kaikesta siitä sain jotenkin semmoista ekstra potkoja. Ne toi uutta jylmystä ja ihan uutta testauksia, niinku ai että, oli kyllä niinku huhhuh. Oli kyllä joulu ja joulu, vois sanoa, kun tutut
tuli käymään, ja toi ihan uutta jylmystä, ja se on tuommoista Nykordon tuommoista tota Ekvaat tuommoista jylmystä, että sitä on tehty 6 kuukautta, se on pidempään tehty, kypsytetty tai jossain tynnyrissä säilytetty, miten tuo jylmysti tehdäänkään, niin ei, että on muuten hyvää kylmänä, ja kaikki sä, mä sain tehdä testivideonkin siitä, ja mä varmaan sen jossain vaiheessa sitten pistän YouTubeen sen, kun kerkeen, niin pistän sen sitten sinne. Mä just täysin, että tää aalto vie paljon enemmän tää vihreätä energiaa. Kannattaa käyttää harkiten tota. Niin joo. Se oli sitten semmonen oikein mukava joulu. Siitä jotenkin mulle tuli kaikesta tosta tuli sitten. Mä vaikka mä nukuin huonosti jouluaattona aamuna, mutta tuli uutta energiaa niinku. Semmosta ihan uutta energiaa siihen, että jaksataisiin tehdä töitä ja siis ylipäätään tähän videoiden kuvaamiseen ja kaikkeen tuli niinku uutta semmoista, jes, nyt jaksaa taas. Mitkään 4 päivän lomaakin, mitä se teki hyvää. Ja mulla on nyt kesälläkin luvassa 14 päivän tota, 14 päivää yhteensä mulla on kuulemma lomaa, mitä tuossa selvittelin, niin huhhuh. Ja lomapäiviksi lasketaan maanantaista lauantaihin. Eli ei sitä täyttä viikko sunnuntaita ei lasketa siihen. Sekin on ihan mukava, eli mä saan pikkusen ylikin. Mähän saan mulla laskujen mukaan niin melkein 3 viikkoa, siis niin kuin mitä? Ja miettikää sitten, kun mä nyt teen töitä jonkun vuoden tai jotain, sitten mulla kohta alkaa täydet lomapäivät. Sitten on 5 viikkoa maksimi, se täys sitten, että niin kuin kesäloma 4 ja sitten 1 viikko on se hiihtoloma. Se on mun mielestä 1 viikon lomaa ei oikein niinku, se on mun mielestä vähän semmonen pienehkö, semmonen ei järkevä. Se on mun mielipide. Se on tota, on sekin lomaa joo, mutta se on vaan niin lyhyt, ei se niinku, se ei kestä kauan. Se vaan siinä tekee se jotenkin semmoseksi sitten, että se ei kestä kauaa. Se tekee siitä vähän semmosen sitten ei niin mukavan. Mutta joo, en nyt mennä negatiivisesti, mutta siis tota, mutta se on kai todettu, että ihminen oikeesti tarvitsee 2 viikkoa vähintään lomaa, koska viikko eri. Sä kerkeet viikossa, just siinä viikossa, viikon aikana, sulla menee viikko siihen, että sä tajuut, niinku sun aivot ja kaikki tajuaa sussa, että niinku, ne alkaa vasta sen viikon aikana niinku tajuumaan sen, että hei, mulla on loma. Sille, että sitten se toinen viikko menisi just siihen lepäämiseen niinku, ja taas me feilattiin tuon. Niin, 2 viikkoa pitäisi olla vähintään mun mielestä. Tässä vähintään ollut mun mielestä taas sitten tuota lomaa. No! Mitä? Niin, joo. Sen takia se on vaan ehkä hitunomassa huono tuo. Tuo sitten, että me feilataan tuon, joo. Että se on mun mielestä sitten vaan. Ja näin, tuli tämmönen hassu alusta. Saatiin kaikki sienen keliä tuhottu. Niin. Joo, mutta on sekin todella mukava. Varmasti silloin kantaisi tyyli hiihtelmaa, vaikka lähtee ulkomaille aina tai jotain. Kannattaisi mun mielestä semmoista tehdä sinne viikonlomalla. Se on semmoinen kunnon rentoutuminen. Sitten kun on 4 viikonlomaa, niin on silloin kotona ja tietysti käy silloinkin reissu. Mä ehkä haluan tulevaisuudessa reissata paljon. Se olisi ehkä tavoite. Katsotaan, mihin resurssit riittää. Täytyykin säästellä noita reissuja varten sitten. Tekkinen kanssa täytyy kaveria tai jotain kysyä mukaan. Mä yksin en halua lähteä. Mä haluan lomalla pitää lähteä, kun seuraavan kanssa on hyviä kuvia ja kaikki. No ihan sen takia, mutta siis joo. Mieluummin seuralaisen kanssa, kuin yksin lähtisi. Interreilaaminen olisi kyllä unelma, mutta
kenen kanssa on vähän kyllä nyt tällä hetkellä. Kaikilla kaverilla on eri elämäntilanne, se on vähän auki tällä hetkellä, että kenen kanssa lähtisi interreilaan. Mutta joo, mennään tuohon. Received shoulder armor. Ja 2 palkkia lisää siitä. Helttiä, kokonaiseltti. Ja tuokin nousi ylös, wow. Jack, we've located 4 critical power junctions that if destroyed could drop some of their shields. Our bang expert Jinx can blow the junctions, hit the end to each one, and protect him while he's laying the charges. You remember Jinx? He's waiting in a vehicle outside. Happy blasting. Jaas, mä en kerennyt sitä kuulla. Yksi mikä tässä paikassa on semmonen, mitä joskus ei tiennyt, niin tässä ei tule minkäänlaista karttaa tai semmoista, kun tää on vähän tämmönen paikka. Joskus mä olin ihan sokkelossa, nyt tietää, niin tää on vähän yksi huonopuoli tässä paikassa, että ei tule minkäänlaista karttaa sitten on tehtävä jälkeen. Se on vähän semmonen yksipuolinen, kun tuli hirveä vessa tää. Vessa tää tuli. Auts. Ja. Oho, tää on tää. Tää tyyppi. Kyllä, rock and roll, olen valmis. Rokautaan ja rullataan. Nyt meidän täytyy tuota suojella, kun se virittelee omat juttunsa. Joo, ehkä me poistutaan täältä. Sinne se räjähti, me lähdin paljon tonne noita kristalleja ja kerääntä. Mä en ikinä muista niitä lait. Skulgemit, niin skulgemeja ja kerääntä. Räjäytellä vähän ja tälkeen voisi sitten lopetella, koska nyt on niinku oikeesti vessata. Oi voi. Set the charges. You watch my ass. Te koske hänen. Oi kukkaa, meidän täytyy tonne kerätä ottaa tämä taas. Tämä ajautui niin kauaksi. Tulepa kyytiin. Kiitos. Skedam, se tuhoutu sieltä. Mä en muista ikinä mikä hyöty noilla oli näillä aseemmitten tuhoamisella. Mutta kuitenkin. Sisällä myrsky puhaltaa. Mutta vähän kysymys onkin, ootko sinä maistanut jylmystiä? Se on erittäin Stockmus, löytyy minimanista halpahallista, erittäin hyvää, vähän kalliimpaa, noin 2-3 euroa maksavaa. Hyvää, paras jylmysti, mitä löytyy Suomesta, suosittelen maistaa. Sitten löytyy tuo Hilmatärin mukaan, mikä on halvinta ja hirveetä, kaikista hirveintä myös. Mikä löytyy tuolta sitten taas tuolta S-ryhmän prismoista, halvoista prismasta. Niin sitä en suostele maista. Se on paha, jos olette sitä maistanut, niin. Joo. Niin. Oletko maistanut jylmät? Ja sitten tuo Nykorda, ai että, sai ihan uutta jylmästä. Tuo olisi ihan uutuutta Ruotsissa tuo. Sitä ei ole edes niinku apoteekkarissa tehnyt tuommoista. Mä en tiedä mitä. Miten ei ole voinut? Okei, me alkaa ammut loppuu.
häiritsevä, kun ei näe mitään. Sweetie Kojak, you did it. You've got us deeper into cagey territory. Nice work, Jackie boy. I'm gonna go see what I can scrounge up. See you on the flip side. Nice, Jackie boy. Nyt päästiin, saatiin Needle Laser. Eli onko meidän viimeinen sininen pöytys? Kyllä. We've got word of a shipment of eco being delivered somewhere in the KG City section. I think it's worth stealing. I want you to go in and find the vehicle with the eco, then drive it back out to the Naughty Oslo in one piece. I'm sure they'll try to stop you, but we need that eco for the war effort. Remember, don't use the shipment. Kyllä, saatiin semmonen uusi päätys. Oi, että meillä on paljon tehtävää, 3 tehtävää. Tuolla olisi yksi vilkkuva ja katsotaan missä kohtaa tuo tulee. Tuolla noin, voitais tuokin oikeastaan lähteä tekemään. Lähdetään tuo tekemään ensi jaksossa, mutta tonne ei viti ajaa, koska tossa voi alkaa missä kohtaa tahansa tuo tehtävä mun tietääkseni. Ja tuo vie meidät tuonne aavikolle ja sinne me ei vielä lähdetä. Me lähdetään tehdä aikaa täältä kaikki tehtävät, sitten lähdetään vasta tuonne tekemään. Ettei tarvitse palata ees takaisin. Se on se ajansäästö ideana tässä. Mutta joo. Päivän kysymys, oletko maistunut jylmysti ja kommentoi ihmeessä. Ja tälleen ensi jaksossa sitten mennään tonne ja tuonne vihreälle ja sitten aavikolle. Muista tykätöön, jos pitit kommentoikas asiat tilat kannattaa tapahtumaan ensimmäisenä, muista katsoa kuvauksessa tärkeät linkit ja muut tiedot. Minä olen Sulu pelaaja ja seuraavan kerran lisää Jack 3 läpipeluta. Se on morjesta, moi ja seuraavan kertaan. Heippa!